Morjesta! Elikkä nyt minä näytän tässä, miten tehdään ropsot riki. Elikkä minkälainen systeemi se tullosta, kun se ropsot piritelmä tehdään ja lähettää sinne järvelle nypyttelemään sitä, niin ensimmäisenä tarvitaan tämmösiä ropsot koukkuja. Ja näitä saa PK-storen verkkokaupasta. Ja tällä on helppoa nyt esimerkiksi aloittelijan tehdä sitten se, kun se, että se sijoittaa suoraan siimaan se koukku, niin tämmöisellä ropsot koukulla. Ja tämä on helppo. Tähän yläpiehän sijoittaa yksi pätkä fluorokarbonia. Se on se pätkä, joka kiinnitetään siimaan, sinne kuitusiimaan. Ja sitten toinen pää, tässä on tämmöinen pikalukko. Niin tähän sitten sijoittaa se alapie, mihinkä tullaan paino. Elikkä tuosta otetaan pätkä nyt fluorokarbonsiimo. Ja tämä kun on tässä nyt tämä ala. Pieni tuosta pujotettava siima. Tuohon. Ja vetää sitä alaspäin. Noin. Niin se lukittuu tuohon suoraan. Se on siinä kiinni, se ei lähde mihinkään siitä. Ja nyt on alapia valmis. Ja alapiahan laitetaan sitten tähän alasiimaan, niin ropsot paino. Ja siinä on samanlainen tuommoinen lukitussysteemi, eli se noin lukittaa siihen. Ja sitten tämän pystyt niinku, tämän kätevä, kun sinä pystyt suoraan sitten muuttamaan sitä syvyyttä. Että mitenkä, missä syvyydessä se sinun hikiuipinen pystyt liikuttelemaan pikaa, kun siinä on tuo pikakiinnitys, niin suoraan painoa. Ja sitten otetaan toinen pätkä fluorokarbonia. Ja se solmittaa tähän yläpiehen. Tuohon leikariin sitten siihen tehdään vaan sitten viehessä luomutaan joku vastuu. Mutta tällä on niinku helpoin tehdä se, että siinä ei tarvi hirveästi miettiä. Toinen vaihtoehto on se, että se sijoittaa erilaisilla koukulla niin suoraan siihen keskelle sitä fluorokarbonsiimaa, mutta jos on aloitteleva vaikka, niin tällä on yksinkertaisin tehdä se, että elikkä siinä se nyt on. Koko systeemi. Ja siihen laitetaan sitten se vertikaaliiki. Noin. Ja se on siinä ja nyt se on tuommoisen 15 senttiä pohjasta, että painolla tällä mieritellään se, että kuinka paino menee pohjassa, niin nyt tämä jiki uipi tuo 15 senttiä sen pohjan yläpuolella. Ja sitä voi sitten säädellä, mutta nyt syksyllä niin se kuha on ja ahvenni, niin pohja 15-20 senttiä, kun laittaa pohjasta sijättää sen, niin varmasti tärppää. Ja ahvenelle ja kuhalle ihan sama systeemi. Systeemi, että ei kun vain koettamaan ja kaikki tarvikkeet löytyy sitä VK-storen verkkokaupasta ja minä laitan videolinkit, mistä pääsee sinne katsomaan ja haluaa lähteä sitten koettamaan. Joo, ja sitten sen verkkokaappaan tullut lähiaikoina, niin kirpuvavaa pilikkisetit, joita pystyy pilikinnästä, venepilikinnästä pystyy käyttämään. Että ensi kerran kun minä käyn ahvenkalassa, niin minä näytän venepilikkihommoa siinä samalla. Ja ne on viime talvena jo käytössä ja kirpuvavalla on aina se takku, että jos se vapaa haji on kalastuskäytössä, niin aina saa uua sitten tilalla. Tänne on alusta loppuun käsin tehtyjä ja laadukkaita vapoja. Ja
siellä on sitten muitakin settejä tullut. Vertikaalisettejä, missä tullut 20-30 vertikaalia. Ahvenjikkauksen settejä kuhalle. Vaikka minkälaista löytyy siellä, että minä linkitän ne tuohon videoon, niin sieltä voi katella ja haavenkalastukseen on settejä tehty ja näin poispäin. Että. Mutta tosiaan ensi kerran niin katsotaan sitten ensi jaksossa, kalastusjaksossa, niin vähän venepilikintäkin testattaa noilla kirpupilikivoilla ahventani jallittoja. Ei tässä tämän kummosempi. Siinä on vähän rockshot opetusta ja rikin tosi, että miten se riki tehdään. Suosittelen koettamaan nyt sitä syksyllä sitä rockshot kalastusta, että se toimii. Toimii kuule erittäin hyvin kuhalle ja ahvenelle. Ja ahvenellekin kannattaa, niin ei kannata pelätä sitä jikin kokko, että rohkeasti voi laittaa 12 senttistä, 10 senttistä isompaa jikiä siihen ropsottiin, että se isompi ahven, tuollainen 300-400 siitä ylöspäin, niin se kyllä niellöö se kokonaan kuin silloin, kun se on kunnon syönnillä. Niin. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Vähän tämmöistä opetusta siihen ja muuta informaatiota. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.